Moi! Mä oon tällä hetkellä Varangin Niemimaan kansallispuistossa täällä Pohjois-Norjassa Finnmarkissa. Mulla on tarkoituksena mennä vaeltamaan tonne kansallispuistoon noin 4 tai 5 yöksi. Ja reitti tulee seuraamaan semmoista autiotupien verkostoa, mikä tossa läpi ton kansallispuiston menee. Lähtöpisteenä on Ordo. Tää on tämmönen norjalaisten rikkaiden lomakylä täällä kansallispuiston laitamilla. Täällä on paljon tyhjiä lomamekkejä tällä hetkellä ja ketään muita ihmisiä tai retkeilijöitä täällä ei nyt tällä hetkellä ole näkynyt reissussa. Mulla on mukana Matsu. Meillä on hyvät säähän varautuneet varusteet. Nimittäin tällä reissulla on luvattu pakkasta, lumisadetta, vesisadetta ja 10 metriä sekunnissa tuulta. Saa nähdä mitä tästä tulee. Täällä kansallispuistossa ei tosiaankaan ole minkäänlaisia reittejä, vaan täällä täytyy ihan omin avuin suunnistaa. Ja meillä ei myöskään ole karttaa, koska me ei löydetty mistään karttaa tai missään ei myyty tämän kansallispuiston karttaa. Niin me nyt suunnistetaan sitten pelkästään kännykän avulla ja toivotaan, että akku kestää täällä pakkasessa. Tervetuloa mukaan! Heti ensimmäisenä joudutaan kahlaamaan tämän joen yli tässä. Ei me minkäänlaista siltaa. Me päästään sitten ylittämään toi kukkula ja sieltä ensimmäistä autiotupaa kohti. Mutta ei muuta kuin kengät pois ja jokea ylittämään. Mutta vesi voi olla aika jäistä. Hienot maisemat. Täällä näkyy kauas. Todella kauas. Pikkasen tuulee, mutta ei ihan liikaa toistaiseksi. Nyt me ollaan ylittämässä tätä tunturia tonne oikeastaan suoraan vaan eteenpäin. Katsotaan nähdäänkö me autiotupaa jo mahdollisesti täältä ylhäältä käsin. Täällä on todella upeat paikat kyllä. Näyttää jyrkältä. Tonne me oltais niinku menossa, mutta katsotaan. Ehkä me kierretään vähän toi kaikista jyrkin kohta tuolta toissa kautta. Täällä rupes pikkusen sataa vaakasuorassa jotain räntää. Mutta ei oo vielä paha. Tässä on ihan hyvä. Mitä sanoo johtaja? Tässä on hyvä kohta ylittää joki.
Täällä Varangin Niemimaan kansallispuistossa on muutamia autiotupia. Tässä nyt tämmöisessä linjassa menee 4 tai 5 autiotupaa. Ja me aiotaan mennä niistä yöpymään ehkä mahdollisesti 3. Ja tää ensimmäinen, mihin me nyt ollaan menossa tänään yöksi, on Helheim. Se on noin 7 kilometrin päästä tosta Ordosta, jos Linnuntietä katsoo, mutta tässä tietenkin tuli pikkasen tämmösiä kierroksia, mitkä sitten ehkä lisäs vähän kilsoja meidän reissuun, mutta nyt ruvetaan olemaan noin kilsan päässä kohteesta. Täällä räntäsade on loppunut, mutta pimeä alkaa pikkuhiljaa tulla. Täällä Norjassa on eri kellonaika, niin täällä tulee tähän vuoden aikaan jo 5 aikaan pilkko pimeä. Ja sitten tietenkin se tästä vaan pimenee ja pimenee. No niin, nyt me ollaan saavuttu tänne Helheimiin. Pimeää on. Ja ovi saatiin auki. Siis täällä roikkuu tämmösiä riippumattoja, jota voi tästä seinän koukuista ripustaa tähän näin ja nukkua tässä. Tässä on 2. Ja sitten olisiko täällä vielä 2. Nämä on vielä ihan uusia. Laitetaan tulet kaminaan. Ja täällä on myös jopa patjat, mutta mä en tiedä halutaanko me käyttää niitä. Koska aina jännittää vähän, että voiko täällä siis olla jotain luteita. Maistuuko? No maistuu kyllä. Hyvää huomenta. Täällä on tullut talvi viime yönä. Lunta on satanut ja oli kyllä upea tänään avata ovia. Ensimmäistä kertaa astua tuosta ovesta ulos, kun oli lunta maassa. Ensilumi tässä paikassa. Ja nyt me ollaan tässä pari tuntia heräilty ja kello on nyt 10 maissa, niin lähdetään kävelemään todennäköisesti kohti Ragnarökkiä. Se voi olla mahdollista, että jäädään myöskin siihen vähän aikaisemmin olevaan mökkiin, eli siis Heimdaliin, mutta tavoitteena oli se Ragnarök tänään. Nyt me lähdettiin tästä Kukkulan yli Linnuntietä sinne suuntaan, mihin kännykkä näytti, että se mökki on. Täällä oli ilmeisesti ton Punaisen Ristin ylläpitävä mökki ja se oli aika uskomaton. Siellä oli silleen kaikki, mitä voi tarvita ja vielä enemmänkin suomalaiseen autiotupaan verrattuna. Siellä oli nimittäin esimerkiksi kaasua ja ruokaa, jota ihmiset oli selkeästi jättänyt sinne. Ja siis se vieraskirja siinä pöydällä, niin ensimmäinen merkintä siellä oli 91 vuodelta. Eli tuolla on ollut sama vieraskirja kauemmin kuin mitä mä oon edes elänyt. Ja tuosta vieraskirjasta selvisi, että tuossa mökissä on edellisen kerran ollut joku noin viikko sitten. Ja suurin piirtein se tahti on ollut semmoista, että tässä siinä ehkä sesongin aikoina niin täällä on saattanut olla muutamia ihmisiä päivässä, mutta muuten niin sillain parin viikon välein joku on käynyt. Ja tosiaankaan ketään ei ollut tuolla muuta kuin me, mikä oli kyllä kiva.
Tuolla näkyy poroja. Meillä on aika iso lauma siellä. Ihmettelee paljon, että mitä sitä porukkaa tänne on tullut. Miten Matsu arvioi maisemat? 6/5. Heimdalin tuvalle löydetty. Kello on jotain 2 maissa nyt ja täällä on tosi upea keli. Aurinko paistaa. Mutta nyt pieni evästauko ja sitten matka jatkuu kohti Ragnarökkiä. Kyllä me vielä sinne keretään tänään ennen pimeän tuloa. Mutta tää on mahdollisesti meidän huominen yöpaikka, niin käydäänpä tsekkaa, että onko täällä polttopuut kunnossa. Täältähän löytyy vaikka mitä kaikkea. Polttopuitakin löytyy. On polttopuita ja on vittu fanlightti YST:tä. Ja kaakao, täälläkin on kaakao. Joo, eiköhän me tänne huomenna tulla. Onks täällä jotain viinaksiakin? Ei kun rypsiöljy. Täällä on siis tosiaankin kaasupulloja vaikka muille jakaa. Välipalaksi leipää voilla ja leipää maapähkinävoilla. Ja me päätettiinkin nyt jäädä tänne yöksi, koska tuossa äsken tuli semmonen ihan hirveä lumimyrsky, joka meni kyllä ohi jossain muutamassa minuutissa. Mutta täällä muutenkin tulee vähän pimeä varmaan tuossa tunnin päästä ja sinne Ragnarökkiin olisi ollut vielä Linnuntietä 8 kilsaa, eli varmaan oikeasti ehkä 10 tai jotain päälle, niin me tajuttiin, että tulisi pimeä siihen mennessä, kun me ollaan siellä. Katsotaan huomenna sitten aamulla uudestaan. Herätään aikaisin ja huomiseksi on luvattu ihan hyvää keliä. Missä sun muki menee? Se muki menee. Tossa.
Tää on niin puhdasta vettä kuin vaan voi olla. En aio suodattaa. Sieltä se tulee tuntureiden alta vaan tänne. Hyvää huomenta. Kello on nyt vähän päälle 11. Ja täällä on tullut talvi todellakin. Täällä on nyt täällä se oikea talvi on tullut tänä yönä. Eilen siis tuossa illalla oikeastaan heti sen jälkeen kun tultiin tonne mökkiin, niin alkoi semmonen ihan hirveä lumimyrsky. Semmonen, se about varmaan säätiedon mukaan ainakin 10 metriä sekunnissa tuuli ja lunta vaan tulee vaakatasossa ovesta sisään jos me päätettiin siinä, että ei nyt lähdetäkään enää sinne Ragnarökkiin, vaan jäädään tänne. Ja sitten tänä aamuna tuossa pohdittiin, että onko järkeä lähteä vielä syvemmälle tänne erämaahan vai olisiko järkeä tässä tilanteessa ehkä kääntyä takaisin kohti autoa. Ja päädyttiin nyt tekemään se, eli päätettiin mennä tänään yöksi sinne samaan paikkaan, mistä me eilen lähettiin. Se oli tosi kiva mökki ja sinne se sai hyvin lämpimäksi siellä polttopuilla. Tää mökki, missä tänään oltiin, tää Heimdal, niin se oli vähän vetonen eilen. Silleen, että oli tosi vaikea saada lämpimäksi sitä. Ja myöskin se se pesä meinasi jotenkin sieltä takaa sillain sammua kokonaan. Että tuuli niin kovaa sieltä savupiipusta. Nyt me lähdetään suunnistaan varmaan itse asiassa tätä joen vartta pitkin takas sinne, koska meidän eilinen reitti kulki näiden tuntureiden yli, mutta voi olla, että lumessa tarpominen on helpompaa, jos mennään tätä matalempaa maastoa. Mites Matsu nukkuu? Matsu nukkuu hyvin lämpimässä makuupussissa autiotuvassa. Kyllä. Oikein luksusta. Tää on ihan luksusta, että täällä ei ole ketään muita ja noi autiotuvat on niin hyvin varusteltuja. Tää on jotenkin ihan uskomatonta. Oi! Se meni siinä. Ajattelin niin märkää lunta. Ai lohtaa. Siis tää on jotenkin niin upeeta noi kaikki valkoiset tunturit tuolla. Tää on kyllä jotain sellaista, mitä mä en oo koskaan ennen tehnyt. Kyllä mä oon lumessa kävellyt, mutta en oo koskaan ollut parikymmentä kilsaa erämaassa poissa autotiestä tällai, että ensilumi on satanut eilen ja minkälaisia polkuja tai muutakaan merkkejä ihmisestä tai eläimestä ei näe missään. Tää on aika siistiä. Kiitos! Päästiin vähän vuorikin. Joo.
päätettiin ehkä tullakin viime kerralla. Joo. Me yritetään mennä samaan reittiin takas kuin mistä tultiinkin, mutta se on vähän haasteellista, kun täällä maisema näyttää hyvin erilaiselta kuin eilen. Tai just silloin kun me se jätettiin. Onks täällä kaikki niin kuin me oltais just eilen täällä oltu? No. Vähän lunta kengissä. Helhaimin tuvalla ollaan takaisin. Oli kyllä hyvä päätös tulla tänne. Oli nimittäin aika raskasta toi kulkeminen tuolla lumessa. Tuossa matkalla tuli jatkuvasti semmosia lumimyrskyjä, pienempiä, ja sitten ne meni ohi ja siinä oli aina kova tuuli ja lunta tuli vaakatasossa. Mutta sitten se heti kun se meni ohi, niin oli aivan upea auringonpaiste ja tommonen punainen taivas. Eli oli kyllä todella hieno päivä. Mutta täällä navigointi on aika hankalaa kyllä tommosessa tilanteessa, missä näkyvyys heikkenee aivan täysin. Että esimerkiksi tuossa oli semmosia kohtia aina sitten, kun tuli lumimyrsky, että ei näe ympärilleen ollenkaan. Mutta meillä oli sitten kännykässä onneksi toi karttasovellus ja siitä katsottiin sitten sijaintia ja kaiken varalta vielä kaiken lisäksi niin meillä on tähän tallennettuna reittipisteiksi nämä jokaiset mökit ja parkkipaikka. Eli sitten hätätapauksessa, jos kännykästä vaikka loppuisi akku tai mitä vaan, niin sitten tämä on toiminnassa. Ja sitten myöskin tuossa Matsun kellossa on ne reittipisteet tallennettu. Niin meillä on monta varavaihtoehtoa tähän suunnistukseen, vaikka meillä ei sitten paperikarttaa olekaan.
aamupalana joka päivä puuroa maapähkinävoilla ja rusinoilla ja kahvia. Ja maapähkinävoi on pindakas. Pindakas hollanniksi. Hyvää huomenta. Nyt me lähdetään kävelemään täältä Helheimista kohti autoa. Kello on jälleen vähän vierähtänyt kello 12 ja myöhäiseen meni, mutta ei se haittaa, koska meillä oli tänään ihan vaan lyhyt matka. Se matka, kun me tultiin tänne, tää oli joku 7 kilsaa sieltä parkkipaikalta tähän, niin nyt on varmaan jotain saman verran, vaikka me itse asiassa päätettiin nyt lähteä tästä vähän eri reittiä kuin mitä me tultiin. Niin meidän ei tarvii kiivetä semmoisen tosi jyrkänteen päälle, mikä me tultiin alas silloin kun me tänne tulomatkalla. Nimittäin nyt on tätä lunta, niin voi olla vähän liukasta. Lähdetään tästä mökin ovelta suoraan eteenpäin tota rotkoa seuraamaan ja käännytään sit vasemmalle ja kierretään parkkipaikalle sieltä. Mä nukuin tosi hyvin. Oli mukavan lämmin täällä. Tässä kyseisessä tuvassa toi lämpenee tosi nopeasti noilla polttopuilla toi tuva, että siellä jo sillain yhden pesällisen jälkeen on jo sellainen sauna. Ja käytiin itse eilen myös uimassa avannossa täällä näin. Ei oo tullut peseydyttyä tässä ihan liikaa kuitenkaan. Hyvä. Ainoa asia, mikä tänään vähän jännittää, on se, että päästäänkö me sen joen yli, mikä me ylitettiin kahlaamalla silloin ensimmäisenä päivänä. Siinä nimittäin oli joissain kohdissa aika syvää, silleen, että siitä ei olisi oikein ollut mahdollista kahlata. Ja me löydettiin semmonen hyvä kahlauspaikka, mutta nyt kun on tätä lunta, niin mä veikkaan, että osa siitä joesta on ehkä peittynyt lumen alle ja osa on ehkä jäätynyt. Niin se saattaa tuottaa hieman haasteita, mutta mä uskon, että me selvitään, ja jos ei muuta, niin mä oon merkinnyt karttaan sen kohdan, mistä me ylitettiin se joki viimeksi. Niin siinä ainakin tietää, että on sitten ihan ok joen syvyys. Lunta on tullut jonkin verran viime yönä lisää, mutta myös täällä on selkeästi nyt vähän lämpimämpää. Täällä on mahdollisesti ehkä jopa plussan puolella. Jyrkänteen reunalle ja meidän kohde on ton viereisen tunturin jälkeen. Mutta tässä on vielä tämmönen suhteellisen iso joki ylitettävänä. Tää on nyt se joki, josta mä puhuin. Saa nähdä, löydetäänkö me hyvä paikka. Ensinnäkin laskeutuu alas tästä ja sitten ylittää tuo joki ja sitten nousta ylös tuota tunturia. Vai täytyykö se mahdollisesti kiertää tuolta tuon rotkun kautta? Saa nähdä. Mutta vaikuttaa ihan yllättävän hyvältä. Nyt täällä alkoi sataa vähän räntää. Ja tää lumi on pikkusen tämmöstä sulaa, niin tää on ehkä vähän helpompi kävellä kuin eilen, kun täällä rupeaa olemaan niinku ihan tällaisia kohtia, missä ei juurikaan oo enää lunta. Hyvin meni. Mä sanoisin, että yritetään tota kohtaa joen ylitykseen, joo. Tai käydään katsomaan millaista siellä on. Onko kengät pysynyt kuivana? Kengät on kuivia.
joki parempi kuin silloin aikaisemmin, mitä tultiin tänne. Ylitettiin toi sama joki vähän eri kohdasta. Siinä oli aika paljon tuollaista kasvillisuutta, niin se oli vähän lammastoa, mutta toi paikka oli tosi hyvä, vaikka menikin ottaa kengät pois. Sitten meillä on vielä enää se yksi joen ylitys edessä, se mikä tehtiin siinä ihan alussa. Me otettiin säästää se sinne parkkipaikan lähettyville. Löydettiin tämmöiset jäljet. Ne on ehkä mahdollisesti suden tai minkäs onkaan. Se meni vähän vettä juomaan. Hoijakkaa, Ordo on saavuttu. Siellä se auto meitä odottaa. Ei ole kavereita tullut sille laisinkaan. Tää on todellakin paras kohta ylittää tää Ordon joki ihan tässä Ordon vieressä. Että tuolta kauempaa se oli tosi leveä. Se oli hyvä päätös silloin lähtiessä heti ylittää se joki tässä näin. Takaisin autolla. Täällä alkaa sataa vettä. Näin siinä kävi loppuun 2 matkaa. Tulikin vaan vettä. Me mennään nyt jonnekin, missä toimii netti ja katsotaan, että löydetäänkö me joku majapaikka tälle illalle. Täällä alkaa tulla pimeä. Mutta oli aivan mahtava reissu. Ihan uskomaton reissu. Mä suosittelen kaikille kokeneille retkeilijöille tällaista vaeltamista ilman polkuja, ilman merkittyjä reittejä. Siinä on upea vapauden tunne. Ja tää Varangin Niemimaan kansallispuisto on kyllä hieno paikka. Ja täällä ei ole paljon ihmisiä. Eli jos tahtoo olla omassa rauhassa, niin tänne vaan. Täältä oli aika vaikea löytää netistä tietoa tästä paikasta. Niin toivottavasti tästä videosta on jollekin apua reissun suunnitteluun. Mitäs Matias oli mieltä? 6/5. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään ensi videossa. Moikka!